Hyvää iltaa. Minä avaan nyt tämän tilaisuuden. Tervetuloa Luonnonfilosofian seuran tiistai-tilaisuuteen. Tämähän on siinä mielessä vähän juhlavampi päivä, että tämä on käytännössä tämän kevätsarjan viimeinen esitelmä. Tänään on sitten mielenkiintoinen aihe ja on kuulijoitakin tullut ihan mukavasti. Juha Himanka on ollut meillä hallituksen jäsenenä monta vuotta ja tukenut seuran toimintaa sitä kautta ja nyt on itse läsnä. Hänellä on toimipaikka Lapin yliopistossa, jossa hän on yliopiston lehtori alana filosofia. Kun aloimme neuvottelemaan tästä esiintymisestä, niin oli puhetta uudesta kirjasta ja tuossa se näyttäisi olevan, se on Filosofia ja elämä. Ja sitten ollaan kuitenkin menty aika lailla luonnonfilosofia peruslinjoille ja Juhan aihe on suhteellisuusteoria ideologiana ja se herättää tietysti mielenkiintoa ja voi herättää intohimojakin, niin nyt sitten pääsemme jännityksellä, kun tästä pitää luopua. Jännityksellä sitten kuuntelemaan, että mihinkä tämä ilta lähtee sitten suuntautumaan. Juha, ole hyvä. No niin, kyllä. Vähän kovempaa pitää puhua, aika tarkka on tuo homma. Kiitoksia Tarkko esittelystä ja tosi mukava päästä tänne puhumaan. Ja otsikko on tosiaan suhteellisuusteoria ideologiana ja mä selitän tässä vähän alussa, kuinka tämä esitelmä rakentuu. Eli ensin kerron jotakin ihan taustaa, lähtökohtia, sitten tämmöisen Hayesin väitteen, joka väitti siis, että suhteellisuusteoria on ideologia. Tarkastelen sitten, että missä määrin tämä Hayesin väite voisi pitää paikkansa. Etenen sitten miettimään tästä taustasta sitä, että pitäisikö tämä suhteellisuusteoria ymmärtää Lorentzin vai Einsteinin mallin mukaan. Ja sitten vielä lopuksi joitakin huomioita. Eli aluksi. Vähän tästä, että mitä mulla on aineistona. Eli tämä artikkeli, Peter Hayesin artikkeli, joka tulee vuodelta 2009, The Ideology of Relativity, The Case of Clock Paradox, on siis tarkastelun kohteena ja mietin, että missä määrin se voisi pitää paikkansa. Mulla itselläni on aika paljon ollut lähteenä tämmöinen musta erinomainen teos Jimena Canalekselta, kun The Physicist and the Philosopher, joka käsittelee Bergsonin ja Einsteinin keskustelua tiedette 22 Pariisissa. Ja taustoittaa sitä hyvin, se on semmoinen 500-sivuinen kirja. Ja sitten tässä on vielä, tulee osaa tästä mun tuoreesta kirjasta, jossa mä tätä Canalesin kautta asiaa käsittelen luvuissa 4, 5 ja 6. Mutta vähän toisella tavalla kuitenkin tässä esityksessä. Ensin ihan taustaa, lähtökohtia tarkastelulle. Ensinnäkin suhteellisuusteoria on aivan hämmästyttävä saavutus ja professori Kustanheimo selittää sitä tuossa Läheinen ja kaukainen avaruuskirjassansa, että on niin kuin hämmästyttävää, missä määrin suhteellisuusteoria, kuinka tarkasti se pystyy selittämään aurinkokunnan liikkeet. Se on niin kuin jotenkin, kun on ajateltu, että fysiikka selittää liikettä, niin kuinka tarkasti suhteellisuusteoria pystyy koko aurinkokunnan selvittämään. Matemaattinen malli, jossa jokaisen kappaleen liike selittyy. Ja jopa niin tarkasti, että Kustanheimo pitää sitä niin kuin vähän jo vaarallisena siltä kannalta, että kovin kummosta kappaletta ei tarvitse aurinkokunnasta uutta löytää, kun malli olisi ongelmallinen. On myös nähty aika usein, mä palaan tähän vielä, että tämä GPS-järjestelmä, joka on oikeastaan aika optimaalinen selittää tai miettiä sitä, että missä määrin suhteellisuusteoria toimii, jossa mennään suurilla nopeuksilla ja isoja massojakin on mukana. Niin jos tehdään suhteellisuusteorian mukaiset muutokset näihin kelloihin,
keskinäisiin kelloihin, niin saadaan aika tarkat tulokset. Näin mä oon ymmärtänyt, mutta palaan tähän vielä. Ja sitten jossakin yhteydessä on esitetty niin, että vaikkapa Jukka Maalampi tuossa maailmanviivassa, että suppean suhteellisuusteorian suhteen ei ole enää sen paikkaansa pitävyydestä ja tarpeellisuudesta ei ole enää pienintäkään epäilystä. Ja tämä on tietysti vähän hämmästyttävä väite sikäli, kun me ymmärretään luonnontieteen malli, että kuinka se itse asiassa on jatkuvasti kehittyvää. Että jatkuvasti meille tulee uusia näkemyksiä ja tieteeseen kuuluu hylätä vanhoja ja löytää uusia ja pystyä koko ajan parempaan. Niin on hämmästyttävää, että on löytynyt tämmöinen lähtökohta, jota pidetään niin varmana. Ja sitten kuinka tämä on omaksuttu meidän kulttuurissa, niin vaikkapa Elina Kronström niin kertoo, että Yhdysvalloissa jotkut konservatiivipiirit suhtautuvat vihamielisesti suhteellisuusteoriaan. Ja sitten sanoo, että luit oikein suhteellisuusteoriaa. Se on niin nähty varmaksi lähtökohdaksi, että me voidaan niin katsoa, että noi, jotka vähän sitä epäilee, niin niitä meidänkin on syytä epäillä. Ja sitten pieni huomio vielä aluksi tässä näistä asiantuntijoista. Me ymmärrettävästi ja järkevästi ymmärretään näin, että kullakin alalla, tämä on niin monimutkainen tämä maailma, että me kuunnellaan sen alan erityisasiantuntijoita. Ja luontevaa olisi ajatella, että kun meillä on fysiikka, fysiikan teoria, suhteellisuusteoria, niin me kuunnellaan siinä yksinomaan ja lähinnä ainakin ennen kaikkea fyysikkoja. Mutta Einsteinilla on sellainen seikka, että hän oli se rohkea ihminen, joka oikeastaan niin kuin avasi luonnontieteet tai fysiikan laajemmalle tarkasteluun. Niin kuin sitä ennen fyysikot oli hyvin varovaisia siitä, että mennäänkö epistemologiaan, mennäänkö filosofisiin kysymyksiin, mutta Einstein otti semmoisen rohkean askeleen, että hän katsoo, että nyt ollaan niin varmalla pohjalla, että voidaan ylittää nämä rajat ja esittää filosofisia väitteitä. Ja Henrik Lorentz, johon palaan myöhemmin, niin näki tässä ongelman, että oikeastaan voi nähdä, että Einstein ylitti fysiikan niin kuin tarkastelurajat. Ja tällä perusteella me voidaan ajatella, että suhteellisuusteoria olisi syytäkin tarkastella myös filosofian kautta. Ja niin kuin tämä Hayes tekee, niin sitä, että millä tavalla suhteellisuusteoria omaksuttiin, niin sitä me voidaan miettiä myös sitten sosiaalisen epistemologian kautta. Me tiedetään vaikka, että Ranskassa meni aika pitkään ennen kuin paljon pidempään kuin muualla Euroopassa omaksua suhteellisuusteoria. Voidaan miettiä, miten sitä otetaan vastaan. Eli tämä aluksi. Mennään sitten tähän Hayesin rohkeaan väitteeseen. Tämä Peter Hayes esittää, että suhteellisuusteoria ei ole tiedettä, vaan se on pikemminkin ideologiaa, vähän niin kuin marksismi. Ja nyt voidaan miettiä, että millä perusteella tämmöinen röyhkeä väite voidaan esittää. Ja hän näkee, että maailmansotien välissä oli vahvasti semmoinen, että muutkin fyysikot tai monet fyysikot vastusti suhteellisuusteoriaa nähden, että sen lähtökohta on ristiriitainen. Siellä on kaksi lähtökohtaa, suhteellisuusperiaate ja valon nopeus. Ja nämä kaksi nähtiin, että näiden välillä on jännite tai ristiriita. Tästä se kuuluisin ja paljon keskustelussa seikka on kelloparadoksi tai kaksosparadoksi, että nähdään, että kun meillä on A ja B liikkuu sen suhteen ja sitten kello jätättää, käy hitaammin ja sitten päinvastoin kun on B ja A liikkuu sen suhteen, niin millä tavalla me voidaan, kun liike on suhteellista, ei ole taustaa mitä vasten niitä hahmottaa, niin silloin kumpikin kello jätättää yhtä lailla. Ja tämä on nähty ristiriitana. Mä en tässä esitelmässä mene tarkastelemaan sen tarkemmin, että pitääkö tämä paikkansa, se on valtava kiista, josta on niin kuin todella paljon tekstiä. Mun omasta mielestäni, että jos tätä haluaa miettiä, että pystyykö sen osoittamaan, että se ei ole ristiriitainen, niin silloin se haaste on tämä Arthur Lovejoyn versio vuodelta 1931, joka on musta niistä vakuuttavia, mutta en ole menossa siihen. No me tiedetään, että Einsteinin oma vastaus vuoden 18 dialogissa tähän kelloparadoksiin on ilmeisen väärä. Siis Einstein lupasi, että siihen tulee
tulee laskutoimituksessa semmoista ja koskaan ei semmoista tullut, eikä semmoisia voisi tullakaan. Että ei kai kukaan väitä, että tämä Einsteinin homma sen ratkaisisi. Hayes käy sitten läpi erilaisia muita ratkaisuja, mitä tähän on löytynyt. Ja niitä on itse asiassa epäilyttävän paljon ja niitä on monenlaisia. Että olisi vakuuttavampaa, jos olisi yksi, että näin. Tähän se tietenkin ratkeaa, ettekö te nyt ymmärtäneet. Se on tämmöinen simppeli ratkaisu. Mutta sitten kun siitä on kaiken näköistä valtava kenttä erilaisia yrityksiä ratkaista, niin se ei ole enää niin vakuuttavaa. Ja Hayes jopa rohkenee väittää, että suhteellisuusteorian kannattajille olisi liian noloa myöntää, että Einstein teki näin yksinkertaisen virheen. Ja siksi sitä ei tehdä. Ja, en osaa tähän kantaa, mutta on myös niin, että muutama professori, joka on sitten lähtenyt tälle tielle, että sanonut, että tässä on oikeasti virhe, niin niillä on uransa kannalta käynyt aika heikosti. Herbert Dinge ja Paul Marmet on esimerkkejä tästä. Ja Hayesin artikkelissa on aika pitkä pätkä, missä hän käy läpi 1900-luvun tunnetuimpien tieteen filosofien, Thomas Kuhnin ja Karl Popperin näkemyksiä suhteellisuusteoriasta. Molempien kohdalla tarina menee niin, että alun perin nämä, jotka näkee kuinka tiede kehittyy, niin näki, että tämä Einsteinin malli on malliesimerkki. Se on loistavin esimerkki siitä, että miten tulee ongelmia newtonilaiseen fysiikkaan ja sitten katsotaan ja löydetään uusi paradigma. Ja kumpikin, sekä Kuhn että Popper, alkoi sitten myöhemmin katsoa, että ei tämä ihan ehkä näin meekään. Ja alkoi ottaa etäisyyttä ja alkoi ajatella kriittisemmin tätä kokonaisuutta, että ehkä se ei ollutkaan niin loistava edistysaskel kuin he alkuun näkivät. Ja Popperin kohdalta voin pari sanaa sanoa, eli sikäli kun tämä kaukovaikutus, niin kuin alan aspektin kokeet ja tällaiset, niin Popperin mukaan, niin sikäli kun tämä voidaan todistaa kokeellisesti, ja Einsteinkin monessa yhteydessä totesi, että jos kaukovaikutus on todellinen, niin siinä tapauksessa hänen teoriansa on kivillä. Ja Hayes sitten näkee, että mä tiedän, että aspektista ollaan vähän jollakin tavalla ainakin montaa mieltä, niin että näin kävi. Kaukovaikutus voitiin todistaa, ja Popper sitten esittää, että jos tähän pystytään, niin silloin meidän olisi hylättävä Einsteinin tulkinta suhteellisuusteoriasta ja katsottava, että Lorentzin tulkinta on oikein. Mä palaan tähän vielä monta kertaa tähän Einstein-Lorentz-asetelmaan. Hayes sitten nostaa esiin, että suhteellisuusteoriaa vastustivat natsit ja näkee sillä tavalla, että nämä vastustavat natsit, Lennart etunenässä, Philippe Lennart, johon palaan vähän myöhemmin, niin kun ne oli natseja, nämä, jotka vastusti, niin niitä oli sitten tärkeää ja helppoja siinä ilmapiirissä, mikä oli sitten maailmansodan jälkeen, niin nämä unohdettiin nämä kritiikit. Hayes sitten lopettaa tämän artikkelinsa näin, että suhteellisuusteorian riemuvoitto edustaa ideologian riemuvoittoa sekä fysiikassa että tieteen filosofiassa. Ja tämä tulos, siis Hayesin oma tulos, on merkittävä sekä teoreettisen fysiikan että sosiaalisen epistemologian kannalta. Hän pitää omaa tulostaan merkittävänä, mutta toteaa sitten lopuksi, että olisi naivia, jos kuvittelisin, että teoreettinen fysiikka kiinnittäisi tähän huomiota. Hän on sitä mieltä, että semmoinen on tarkastelutapa luonnontieteessä tai fysiikassa, että tämä tullaan sivuuttamaan, ja näin on käynytkin. Mutta me ehkä voitaisiin ajatella näin, että on varaa ottaa tämä aidosti tarkasteluun. Katsotaan, okei, se on varmaankin väärässä, ja otetaan se vakavissa ja katsotaan, mitä ongelmia siinä voisi olla. Eli siltä kannalta, että jos me tehdään niin kuin Hayes ennusti, että syrjäytetään, vaan tämä nyt kaiken näköistä sitä on, niin silloin me oikeastaan vahvistetaan hänen näkemystään, että suhteellisuusteoria on ideologia, joka syrjäyttää sitten tämmöiset kritiikin yritykset, eikä suostu ottaa niitä vakavasti. Eli silloin tavallaan meillä olisi niin kuin ehkä velvollisuus koittaa vastata tähän aidosti haasteeseen. Eli tässä lyhykäisyydessään Hayesin väite. Ja katsotaan sitten, missä määrin hän saattaisi olla oikeassa. Mä olen jakanut nämä vastaväitteet 3 eri osioon. Ensin käydään läpi, että suhteellisuusteoria, olkoon siinä mitä tahansa ongelmia, niin on kuitenkin todistettu kokeellisesti.
Ja kun meillä on joku näin vahvasti kokeellisesti todistettu kuvio, niin kyllä me varmaan tullaan selvittämään ne ristiriidatkin, mitä siellä vaikuttaisi olevan. Eli mä käyn ensiksi läpi nuo kuuluisimmat, keskeisimmät kokeelliset todistukset suhteellisuusteorialle. Sitten mä käännyn pohtimaan en kelloparadoksin, vaan Lenardin kysymyksen kautta, että missä määrin suhteellisuusteoria, onko se sitten oikeasti ristiriitainen. Oma näkemykseni on, että Aristoteleen näkemys pätee edelleen. Ristiriidan periaatetta ei, tästäkin voi kiistellä, mutta ei voi todistaa, mutta sitä ei myöskään voi kumota. Ja sitten vielä semmoinen kritiikki, mikä minusta varmasti oikeasti pätee, että tämä Hayesin suhteellisen lyhyt artikkeli niin yksinkertaistaa asetelmaa aika paljon. Eli mennään näihin kokeellisiin todistuksiin. Kuuluisin, josta on tehty Hollywood-elokuvakin, on tämä Eddingtonin auringonpimennyksen 19 tehdyt kokeet, jossa tässä näet tämän New York Timesin otsikon Einstein Theory Triumphs, riemuvoitto Einsteinille. Ja tulokseksi saatui alun perin näissä mittauksissa 093, 164, 198 ja se tulos, mitä piti saada, on 175. Ja näiden keskiarvo on 151, joka on jonkin verran kaukana tästä, mitä toivottiin saatavan. Ja sitten havaittiin, että 093, niin siinä on ongelmia, että se ei ole kunnollinen mittaus. Ja sen jälkeen saatiin sitten suht koht lähellä oleva keskiarvo 181. Ja todettiin, että kyllä tämä on voitto, riemuvoittokin jopa Einsteinin teorialle. No, Hawking on tässä ajan lyhyessä historiassaan sanonut tosiaan näin, että oikea tulos on ollut silkkaa sattumaa tai onnistuneen juuri sen takia, että tällaista tulosta osattiin odottaa. Et sitä ei voi kovin pätevänä pitää, mutta Hawking jatkaa tuon jälkeen, että myöhemmin tämä on sitten paremmilla mittauksilla. Tämä ensimmäiset oli tosi surkeita onnistuttu osoittamaan. Mutta mä en ole semmoista onnistunut löytämään. Ja toi taitaa Whittaker olla siinä Einsteinin teoksen suomennoksessa, että sieltä hänen mukaansa 52 niin ei onnistunut tällaista saamaan vielä silloinkaan aikaiseksi. Ja Kustaanheimo tuossa 84 teoksessa toteaa, että uusimmat löydökset näyttävät niin kuin kumoavan Einsteinin, tai uusimmat mittaukset tästä valon taittumisesta. Itse näkisin niin, että tämä koeasetelma ei yksinkertaisesti vaan toimi. Tässä on niin satunnaisia tuloksia ja niin edelleen, että me ei ehkä tiedetä riittävästi auringosta tai jotain semmoista, että tämä musta voidaan unohtaa. No sitten seuraava 38 on Ives-Stilwell, jossa osoitettiin aikadiletaatio. Siis kokeellisesti ensimmäistä kertaa näytettiin, että aika hidastuu, kun nopeus kasvaa riittävästi. Tätä on selvitetty tässä teoksesta Einstein-myytääntö Ives Papers, jota mä en pidä niin kokonaisuutena kauhean hyvänä tai luotettavana teoksena, mutta näiltä osin, missä siinä käydään sitten Ivesin omaa näkemystä, niin se on monen muunkin lähteen kautta tunnustettu, että Ives ja Einstein hän keskusteli keskenänsä ja näin edelleen. Niistä keskustelusta ei niin tarkkaan tiedetä. Mutta selvää on, että Ivesin omasta mielestä tämä koe kumosi Einsteinin ja osoitti, että Lorentz on oikeassa. Eli ainakin epäilyksen varjo on tämän kokeen itsensä tekijän kannalta siinä. Sitten on tämä paljon huomiota herättänyt kaupallisiin lentokoneisiin sijoitetut hyvin tarkat kellot, joita sitten vertailtiin Yhdysvaltain merivoimien muistaakseni paikallaan olevaan kelloon maassa. Ja katsottiin, että ne muutokset, mitä niissä, tai erot, mitä niihin kelloihin syntyy, on sitten se suhteellisuusteorian mukaisia. Ja nämä Hafele et Keating niin sitten jopa toteaa, että nyt tämä paradoksi on selvitetty. Kelloparadoksi tai kaksosparadoksi. Ja mulla on hyvin vaikea ymmärtää tämän perusteella, että miten se olisi tässä selvinnyt. Johtuen siitä, että tämä koeasetelma on lähtökohtaisesti ihan Lorentzin mukainen. Siinä oletetaan, että meillä on paikallaan pysyvä kello, joka on maassa, ja sitten liikkuvat kellot. Ja koko ton kelloparadoksin ongelma on se, että me ei tiedetä, mikä niistä liikkuu. Jos me asetetaan joku liikkuvaksi, niin silloinhan se koko asetelma vastaa eetterilähtökohtaa. Ja
Tomu Flander, suhteellisuusteorian tunnettukin vastustaja, niin toteaa, että nämä Haveli olisi itse asiassa yrittänyt saada sitä muuten, mutta lopulta päätynyt tähän lorenzilaiseen malliin ennen kuin se sai asiat kohdalleensa. Mutta ikävä kyllä Flander ei anna siitä mitään niin kuin lähdettä, että sen tarkemmin sitä ei voi todentaa. Mutta kyllä se musta selvästi on pikemminkin Lorenzin vahvistamista kuin Einstein. No sitten ehkä merkittävin semmoinen ja usein toistettu näkemys, että se on GPS-järjestelmä, joka kuten sanoin, niin toimii tosi hyvin semmoisena, on niin kuin tehty oikein testialustaksi sille, että miten suhteellisuusteoria toimii. Ja usein toistetaan, että tämä sen todella todentaa. Mä palaan tähän vielä. Ja siinä mä oon ottanut kaksi vastakkaista kantaa, että toisaalta Neil Ashby, joka on vahvasti sitä mieltä, että tästä löytyy se kokeellinen lopullinen todistus suhteellisuusteorialle. Ja sitten Ronald R. Hatch, joka kuoli tuossa muutama vuosi takaperin, joka on ihan päinvastaista mieltä ja näkee, että GPS-järjestelmä niin tukee Lorenzin teoriaa, eikä suinkaan Einstein. Ja katsotaan, millä perusteella nämä kaksi sitten päätyy tämmöiseen vastakkainasetteluun. Ongelma tässä Ashbyn puolella on se, että hän kertoo itsekin tässä 2002 Physics Todayn artikkelissa, että hän yritti saada näiltä valmistajilta, jotka oikeasti toteuttaa sitä GPS-järjestelmää, tietoa siitä, että millaisia korjauksia he tekevät. Lähetti kirjeitä näille valmistajille ja sai jonkin verran vastauksia, jos oli jotain informaatiota. Mutta sitten ymmärsi, että tämä vajavainen tieto, minkä hän saa, niin johtuu siitä, että on olemassa huhu, että hän yrittäisi näin saada bisnessalaisuuksia haltuunsa ja sen kautta hoitaa tätä asiaa. Eli itse asiassa ongelma on siinä, että Ashbyllä ei ole todellista tietoa siitä, millaisia korjauksia sinne tehdään. Tähän verrattuna sitten Hatch, niin on niin kuin nähdään, tai hän on siis tosiaan kuollut jo, niin tämän virallisen advisory boardin GPS-järjestelmän jäsen, ja oli oikeasti toimi-insinöörinä ja rakensi näitä ja muokkasi niitä ja toimi siinä ympäristössä. Hän tietää, millaisia korjauksia GPS-järjestelmässä tehdään. Ja on sikäli paremmassa paikassa miettiä, että tukeeko se Lorenzia vai Einsteinia, tämän järjestelmän toteutus. Ja hän on tämmöisissä vähän hämärimmissä lehdissä julkaissut useampiakin artikkeleita. En tiedä, tarvitseeko näillä niin kauheasti painoarvoa antaa, mutta joka tapauksessa hänen selkeä näkemyksensä on se, että tämmöisen pienen seikan kuin auringon gravitaatiopotentiaalin sen vaikutuksen puuttumisen kautta, niin loppujen lopuksi itse asiassa Lorenzin malli toimii paremmin, tai se vastaa paremmin niitä korjauksia, mitä GPS:ssä tehdään. Ei tätä tarvitse täydellä painolla ottaa, mutta tällainenkin näkemys on sellaiselta tekijältä, joka niitä oikeasti GPS:ää toteuttaa, tekee niitä järjestelmiä. Ja hänen sitten toiveensa oli, että tämän ansiosta, että hän näyttää, että tämä voi näinkin mennä, niin tulisi semmoinen avoimempi ilmapiiri, vähemmän ideologinen ilmapiiri tarkastella tätä asiaa. Eli yhteenveto, kuuluisimmat kokeet. Valon taittuminen, musta mä en näe, että se olisi oikeastaan pätevä koe tässä enää. Voidaan se sivuttaa, jolloin seuraa, että meillä on tämä aikadiletaatio, kellot lentokoneissa ja GPS. Ja niissä voidaan nähdä, että jos me vertaillaan keskenänsä Newtonin alkuperäistä mallia ja Einsteinin mallia, niin silloin kyllä voidaan sanoa, että se vahvistaa Einsteinia. Mutta se oikea semmoinen niin kuin asetelma, mikä tähän minun mielestäni pitäisi asettaa, on Lorentz vastaan Einstein. Ja siltä kannalta suhteessa Lorenziin nämä ei sitä vahvista. Tai ainakin voidaan näin nähdä. Jolloin sitten seuraa semmoinen kysymys, että onko sitten niin, että nämä kokeet on vahvistaneet tämän Lorenzin kannan oikeaksi. Ja mä suhtaudun tähän epäillen. Eli vaikkapa, näitä löytyy muitakin, niin vaikkapa tämä Erlichsonin vuoden 1973 artikkeli, jossa hän yrittää selvittää, voidaanko tämän eetteriteoriaa, eli Lorenzin mallia ja Einsteinin mallia kokeellisesti
erottaa toisistaan. Ja näkee siinä yhden mahdollisuuden, joka voitaisiin tehdä, mutta ei näe, että sitä olisi vielä toteutettu. Ja toisaalta epäilee, voidaanko sitä koskaan tehdäkään, mutta vielä toisaalta niin näkee, että ei tätä ole pois suljettukaan. Voi olla mahdollista, että joskus kokeellisesti voitaisiin verrata Lorentzin ja Einsteinin teoriaa. Eli ehkä tätä eroa ei, minun tietääkseni sitä ei ole koskaan pystytty ainakaan vakuuttavasti selittämään, että kokeellisesti voitaisiin sanoa, kumpi on oikeassa. Eli sikäli tämä kokeelliset todistukset on kyllä vakuuttavia suhteessa Newtonin alkuperäiseen, mutta suhteessa Lorentziin tai Lorentzista eteenpäin kehitettyihin teorioihin, niin semmoista ei löydy. Mennään seuraavaan kohtaan tässä vastaväitteessä, ja tämä on se semmoinen ehkä ongelmallisempi kuin tuo edeltävä. Eli onko sitten niin, että onko tosiaankin, voiko olla, että Einsteinin teoria olisi lähtökohtaisesti ristiriitainen? Onko semmoinen mahdollista? Voiko semmoinen niin kuin mennä läpi vuosisadan tässä kriittisessä ja luonnontieteellisesti niin kuin arvioivassa ilmapiirissä? Ja mä tosiaan sivuutan sen kaksosparadoksi-keskustelun ja menen toiseen kohtaan. Ja meillä on semmoinen hyvä puoli tässä lähdeaineistossa, että nykyään Einstein Collected Papers on saatavissa verkossa online. On helppo käydä katsomassa, löytyy nopeasti kaikki sieltä ja mä pidän sitä aika luotettavana lähteenä. Ja siinä sitten käydään tämmöinen tässä kuuluisassa Bad Nauheim-keskustelussa ennen siis sitä Pariisin Bergson vastaan Einstein-keskustelua, jossa oli Lenard ja Einstein vastakkain. Semmoinen oikein kohutilanne, jossa koko Berliini kuohuu, että nyt se vastakkainasettelu tulee, että Einstein ja hänen vastustajansa. Ja tämä keskustelu sitten käytiin täällä Bad Nauheimissa. Ne jonotettiin pitkästi ja se oli 4 tuntia kesti keskustelu, siis sitä ennen kuin tuli taas ihan vastaavasti kuin Pariisissa. Hyvin lyhyt se varsinainen keskustelu sitten tämän päävastustajan Lenardin ja Einsteinin välillä. Einstein oli todennut, että hänellä on niin kuin vaikka kuinka paljon näitä vastustajia, mutta niillä on muita siis ne vastustaa häntä juutalaisuuden ja muilla perusteilla kuin fysiikan perusteella. Mutta näissä vastustajissa oli yksi, joka on niin kuin fyysikkona pätevä, ja se on Lenard, joka sai 1905 fysiikan Nobelin. Ja Lenard itse väittää, että hän esitti siinä tilaisuudessa Einsteinille 2 kysymystä. Ensimmäinen koski junan äkkipysähdystä, ja sitä on käsitelty jo vaikka kuinka ja näin, en mene siihen. Mutta tämä jälkimmäinen kiinnostaa mua, ja kun mä en keksi, miten tämä ristiriita tästä lähtisi pois. Eli tässä virallisessa selostuksessa, mikä tästä löytyy tästä tapaamisesta, niin siinä on vain 1 kysymys, minkä Lenard esittää. Ja Lenard itse väitti esittäneensä 2 kysymystä. Ja onko se nyt Berliinin Tageblatten niin iltapainoksesta tai jossain löytyy sitten heti aikalaisten antama selostus, josta löytyy nämä 2 kysymystä. Ja tämä toinen kysymys on sitten tietenkin tänne Einstein Papersiin lisätty. Ja se menee näin. Eli Lenard kysyy Einsteinilta. Toinen kysymys. Jos maa kiertää akselinsa ympäri, niin Einsteinin mukaan voimme yhtä hyvin todeta, että maa pysyy paikallaan ja kaikki materia pyörii sen ympäri. Eli lähtökohtaisesti, kun liike on suhteellista, niin me tiedetään, että se, että maa kiertää kiertorallaan auringon ympäri, ja sitten on mikkeessä on murlo ja kaikki tämmöinen, ja se oikeastaan tukee vahvastikin ja on keskeisiä tavallaan kokeellisia perusteja Einsteinin suhteellisuusteorialle. Mutta on toinenkin maan pyörimisliike akselinsa ympäri. Ja siinä on semmoinen ongelma, että vaikkapa Foucaultin heiluri, koreaalisvoimat ja näin edelleen, niin osoittaa, että se liikkuu. Ja miten sitten sen liike voi olla suhteellista. Ja tämä oli ongelma. Ja Tirring sitten muutamaa vuotta ennen tätä selvitti artikkelissaan, että voidaan todistaa, että voidaan näyttää fysiikan keinoilla, laskelmilla, joita sitten korjattiin ja kaikkea tällaista, että itse asiassa, jos maa pysyy paikallaan ja maailman kaikkeus pyörii sen ympäri, niin silloin myös Foucaultin heilurit ja muut menee vastaavalla tavalla, jolloin maan liike ei ole absoluuttinen. Ja jos joku tähän haluaa tarkemmin perehtyä, niin sitä Tirringin
omasta artikkelista. Mulla kesti sen lukemisessa, että miten ihmeessä tässä nyt olisi kysymys maasta, että siinä on joku Google ja näin edelleen. Mutta sitten kun perehdyin siihen kirjeenvaihtoon, mikä löytyy sieltä Einstein Collected Papersista, Einsteinin ja Turingin välille, niin siellä se käydään ihan eksplisiittisesti maan kannalta läpi tämä artikkeli. Eli jossa siis osoitetaan, että jos maailmankaikkeus pyörii maan ympäri, niin silloin nämä Foucaultin eliöt ja muut menee näin. Eli tämä alustus, minkä Lorentz tässä esittää kysymykseensä, on semmoinen, minkä Einsteinkin hyväksyy. Tästä kuitenkin seuraa, että kaukaisimmat tähdet päätyvät nopeuksiin, joissa ylitetään selvästi valon nopeus. Teorian mukaan valon nopeuden pitäisi kuitenkin olla rajanopeus. Tämä on itsessään ristiriita. Eli sitten kun se maailmankaikkeus kiertää tämän paikallaan pysyvän maan ympäri, niin silloinhan sen täytyy jossakin kaukana mennä aivan järjetöntä vauhtia, joka selvästikin ylittää valon nopeuden. Ja mitä Einstein, joka tiesi tämän kysymyksen etukäteen, miten hän pystyy tähän sitten vastaamaan siinä tilanteessa? Ja jotenkin ei valon nopeus on rajanopeus vain suppean suhteellisuusteorian yhtenäisissä ja suoraviivaisessa liikkeessä. Satunnaisten liikkuvassa systeemissä voi ilmetä myös satunnaisia valon nopeuksia, joka ei musta kyllä vastaa sitä, mitä hänen pitäisi vastata. Musta hän ei tähän pysty vastaamaan. Ja omituinen seikka tässä on, että me tiedetään, että aika pian tämän jälkeen Einstein kääntyi pian takaisin eetteriin ihan samana vuonna, mutta tämä eetteri-luento on näiden Collected Papersin mukaan valmisteltu jo ennen tätä tilaisuutta. Siinä on musta vähän sellainen ongelma, miksei Einstein vedonnut sitten siihen eetteriin ehkä jostakin poliittisista asetelmista. Eli siinä tämä ristiriitakysymys, ja olen kiitollinen, jos joku mulle näyttää, että tämä ei ole oikeasti ristiriita. Mä en ole sitä monta unetonta yötä pohtinut, enkä keksi, miten se siitä ratkeaisi. Eikä ilmeisesti Einsteinkaan sitä keksinyt. No sitten kolmas vielä vastaväite, joka minusta pätee, että tämä Hayesin artikkeli on aika pitkälti liian kapea, liian yksinkertainen. Itse asiassa keskustelu, mitä käytiin, niin oli paljon laajempi siinä maailmansotien välissäkin. Ja paljon oli kysymys siitä, että tämä uusi teoreettinen fysiikka vastaa vanha kokeellinen fysiikka. Ja vaikkapa sitten se, että Einstein ei saanut, suhteellisuusteoria ei koskaan saanut Nobelin palkintoja ja kaikki nämä asetelmat niin liittyy pikemminkin siihen. Ja vaikka tuossa musta ei niin muuten niin erinomaisessa kirjassa The Man Who Stalked Einstein, jossa käydään tätä Leonard Einstein-kuviota läpi, niin siinä aika hyvin selitetään tätä taustaa siihen. Eli yhteenveto näistä vastaväitteistä. Kokeellinen ensin. Einstein kyllä voittaa Newtonin, voittaa niin kuin sitaattimerkeissä, mutta varsinainen vastus tässä pitäisi olla Lorentz. Ja ristiriidan kannalta me sivutettiin kelloparadoksia. Itse en vaan keksi mitään, miten Lorentz, olisi ollut Lennart, olisi voinut vastata Lennartille, paitsi ottamalla eetterin esiin. Ja asetelma tosiaan on vähän liian yksinkertainen. Eli mennään siihen kysymykseen, mihin tässä on päädytty siihen, että entä Lorentz vai Einstein? Tämä varsinainen kysymys ei niinkään Einstein vai Newton. Eli asetelma tosiaan pikemminkin on sellainen, että Lorentz vastaan Einstein. Ja tässä on semmoinen tausta, että Lorentzin niin kuin pätevyyttä on hyvin hankala kyseenalaista. Oli todella arvostettu tutkija ja myös Einstein arvosti häntä yli kaiken. Siis että ihan myöhäisellä pari haastattelua ihan hänen viimeisiltä vuosilta, jossa hän sanoi, että ei semmoista, hän oli kuin aurinko ja näin edelleen. Merkitsi enemmän kuin kaikki muut tapaamani ihmiset. Ja joku haastattelija yritti, että kun sanoi, että mikä on suuresti ihailemasi ihminen, niin Lorentz, niin yritti kysyä, että onko jotain muuta. Ei ole ketään muuta, että hän on se. No sitten näiden kahden välille, kumpi on parempi fysiikan teoria, niin ei ole helppo tehdä ratkaisua. Ja tuossa Kanaleksen musta erinomaisessa kirjassa käydään sitä paljonkin läpi ja nähdään, että keskeiset suuret fysiikan nimet, niin kuin Lorentz itse, Poincaré, Michelson, Ives, ja siinä Kanalessa ei niinkään mainita, mutta siinä oli jotain muitakin, niin päätyvät siihen, että Lorentz on lopulta vakuuttavampi kuin Einstein. Ero ei ole iso, siis että se kokeellisesti sitä ei pysty tekemään ja se on tavallaan melkeinpä jo vähän sellainen mielipidekysymystyyppinen asetelma. Ja
se miksi niin nämä keskeisesti päätyi siihen, että se Lorentz on ehkä vakuuttavampi, on se, että tämä Einstein on lopulta niin kuin jonkinnäköinen henkilökohtainen vakaumus. Näin muun muassa sitten toteaa Lorentz kirjeessään Einstein. Tämä on niin kuin henkilökohtainen näkemys, ei tätä pysty todentamaan. Ja jos sitten lukee tarkkaan tätä erityisesti ja yleisestä suhteellisuusteoriasta, Einsteinin ainoa kirja, niin juuri siinä tämä kohta, missä Einstein ratkaisee tämän keskeisen kehäongelman ratkaisevassa kohdassa koko kirjassa, niin hän toteaa, että hänen näkemyksessä ei tosiasiassa ole mikään valon fysikaalista luontoa koskeva ennakko-oletus tai hypoteesi, vaan päätös, jonka voin vapaasti harkiten tehdä päästäkseni samanaikaisuuden määritelmään. Ja tämä on, kuten tiedätte, niin paljon herättänyt keskustelua, että onko se tosiaan niin, että Einstein vaan päättää tämän tästä niin kuin neronleimauksella, että näin tämä menee. Että onko se oikea tapa edetä fysiikassa tai luonnontieteessä. Ja tässä on Lorentz kuvassa silloin vuodelta 1922 Caltechissa, jossa hän piti sitten lyhyen luentosarjan, jossa hän sitten aika selkeästi kertoo, tämä löytyy muistakin lähteistä, että miksi mieluummin hänen versionsa kuin Einsteinin versio. Ja 2 perussyytä. Että jos valitsemme Lorentzin mallin, jota kokeet yhtä lailla tukee, niin voimme edelleen erottaa ajan ja tilan. Ja tämä on niin kuin hyvä puoli. No sehän on loistavaa. Siis miten niitä kokeita voi tehdä, jos ei me eroteta aikaa ja tilaa? Siis että vaikkapa ne lentokonekokeet tai jotkut semmoiset, niin vaikea kuvitella, että me pystyttäisiin niin kuin nousemaan ajan ja tilan erottamisen yläpuolelle tai taakse tai jotain semmoista. Ja toinen hyvä puoli, minkä Lorentz näkee omassa teoriassaan, on se, että voimme edelleen määrittää, mikä on samanaikaista, toisin kuin Einsteinilla. Ja kun kokeet tai tällaiset ei meitä pakota näistä luopumaan, niin miksi me pitäisi niistä kiinni? Tämä oli Lorentzin näkemys. Ja ihan hänen elämänsä loppuun asti ja vielä tämän jälkeenkin. Eli me on päädytty kohtaan, jossa meidän oikeastaan pitäisi verrata Lorentzia ja Einsteinia. Ja sitten lopuksi. Tämmöisessä aika jotenkin harvoin luetussa kirjasta, kun The Einstein Theory of Relativity, joka löytyy verkosta Gutenberg-sivuilta, niin jossa siis Lorentz tukee Einsteinin teoriaa, niin hän kuitenkin yhdessä kohdassa jollakin tavalla toteaa, että me ehkä voitaisiin kuitenkin jatkaa sillä tavalla, että me ei hylätä varsinaisesti Einsteinia, mutta kuitenkin tuodaan se eetterin mukaan. Että se voitaisiin sovittaa sinne yhteen. Ja näkee, että tähän tullaan tulevaisuudessa menemään, vähän ennustaa tällä tavalla. Muuten siinä mennään aika pitkälti koko ajan selittämään Einsteinin lähtökohtia. Että hän ei ollut sillä lailla dogmaattinen tai oman asiansa ajaja tai sellainen, minusta niin kuin hyvinkin kunnioitettava kaikilla tavalla, mitä mä olen hänen niin kuin henkilönä tutustunut. Einsteinillahan on omat ongelmansa. Niin kuin, ei siinä mitään meillä kaikilla on. No, palataan takaisin sinne Diaan 9, jossa mä totesin, että Popper näki, että meidän on, jos tämä kaukovaikutus todennetaan, niin meidän on hylättävä Einsteinin tulkinta ja palattava Lorentzin tulkintaan. Ja nyt painotan tätä tulkintaa, että tässä ei nähdäkään, että ne olisi 2 erillistä vaihtoehtoista niin kuin varsinaisessa mielessä, vaan niin, että olisi suhteellisuusteoria tai Lorentz, vaan on suhteellisuusteoria, josta on 2 tulkintaa, lorentzilainen ja einsteinilainen. Ja tämä on tietysti ratkaiseva tämän koko ideologisuuden tai kiistan kannalta. Jos tämä menee näin, niin se tavallaan vesittää se Hayesin argumentti. No sitten se on vaan, että itse asiassa meillä on niin kuin Lorentzin tulkinta suhteellisuusteoriasta. Ja kuten tiedetään, niin Einstein aika pian viimeistään sen Bad Nauheim-keskustelun jälkeen niin palasi sitten tähän eetteriin ja eetter- und Relativitätsteorie esitelmässään, jossa hän toteaa vaikka näin, että yleinen suhteellisuusteorian mukaan tilaa vailla eetteriä ei ole ajateltavissa. Ja sitten kertoo, mä en tässä lähde sitä enempää käsittelemään, että yleisen suhteellisuusteorian eetterin erottaa Lorentzin eetteristä uutena, eli se vie sitä eetterin käsitystä vaan pidemmälle, tai käsitystä eetteristä. Ja näin on nähtykin sitten, että vaikkapa tämä Wilczek, joka on myös siis Nobelin saanut fyysikko, niin
vaikka esimerkiksi tässä Persistence of Ether kertoo siitä, että emme mistä eetteristä mihinkään ole päästy eroon. Että me ollaan siinä edelleen kiinni, emme pystytä sitä irrottautumaan. Ja silloin voidaan nähdä, että alunperinhän tätä, mitä me nykyään kutsutaan suhteellisuusteoriaksi, kutsuttiin Einstein-Lorentz-teoriaksi. Ja sitten esimerkiksi vielä 19 Einstein kirjoitti New York Timesille kirjeen, jossa tämä johti hollantilaisen professorin Lorentzin ja minut kehittämään suppean suhteellisuusteoriaa. Eli näkee, että siinä mentiin oikeastaan samaan suuntaan ja ehkä voidaan nähdä, että nämä on vain tulkintoja siitä. Eli jos me ymmärrettäisiin sitten asiaa niin, että ja näin oikeastaan jollakin tavalla vesitettäisiin tämä Hayesin argumentti, että itse asiassa meillä on suhteellisuusteoria laajassa mielessä ja siitä on sitten erilaisia tulkintoja, josta yksi on Einsteinin alkuperäinen radikaalitulkinta, hylätään eetteri, josta johtuu, jonka kautta me päädytään näihin ristiriitoihin, näihin ongelmallisiin, esimerkiksi siihen kuinka maailmankaikkeus kiertää aurinkoa ja sitten mennään yli valon nopeuden. Eli siitä musta löytyy ne ristiriidat ja siinä ei ole tätä ongelmaa eetteristä. Sitten jos mennään Lorenzin eetteriteoriaan tai siitä kehiteltyihin myöhempiin versioihin, meillä ei ole enää tätä ristiriitaa, mutta meillä on sitten kuitenkin, me ollaan takaisin siinä eetterissä, joka on lähtökohtaisesti todettu, että tätä ei pystytä todistamaan jo Hegelistä alkaen Einsteinin asti ja sitä eteenpäinkin. Että se on fysiikalle ongelmainen kohta, koska sitä ei saada otetta. Tai sitten ajatellaan, että tämä Einstein 2, jossa meillä olisi uusi eetteri, niin siinä meillä on edelleen eetterin ongelma, vaikka me voitaisiin nämä ristiriidat selvittää. Ja nyt fysiikan kannalta tai luonnontieteen kannalta voi olla, että nämä on keskenään tulkintoja, joilla ei ole niin valtavan suurta eroa, että miksi, että selvä, voidaan sanoa, että siellä on ristiriita, jos me otetaan tämä Einsteinin tiukka-aikainen kanta, mutta noin laajemmin ja suurelle yleisölle annettavassa merkityksessä, niin kyllähän se edelleen pätee, vaikka meillä on nyt tämä uusi eetteri ja mennään pikemminkin Lorenzin kannalta, niin kuin käytännössä mennään silloin, kun tehdään kokeita, lasketaan Lorenzin kaavoille ja näin edelleen. Mutta tuo ero on filosofian kannalta ratkaiseva. Siis se, että kumpi näistä on, siis jos ajatellaan aikaa ja kaikkea tällaista, niin se on se, mikä tekee sen koko asetelman aivan toisenlaiseksi. Jos voidaan ajatella niin, että jos me palataan siinä mielessä jollakin tavalla Newtoniin tai uudistettuun Newtoniin, että palataan eetteriin, niin silloin me ollaan, ajatellaan vaikka Alexander Kosevin kannalta, niin me ollaan väkisin kantissa. Hän toteaa, että jos hyväksytään Newton, tämä johtaa väistämättä Kanttiin. Synteettinen a priori ja näin edelleen. No sitten vielä lopuksi, että näin tämä asetelma voi ratketa, mutta ehkä on kuitenkin niin, että meillä tutkimuksessa ja tieteessä on ideologisia elementtejä. Ja mä tarkoitan, että niitä on oikeastaan kaikkialla. Ei meidän ehkä pitäisi ymmärtää tutkimusta tai tiedettä niin, että joo, kyllä tämä meidän, vaikka lähimpänä mulla on fenomenologian lähestymistapa, että se on sitten vapaa ideologiasta. Että vaikka Husserl sanoo, että koko maailma on fenomenologisoitava, niin ei se mitään ideologiaa ole ja näin edelleen. Höpö, vaan ehkä meidän pikemminkin pitäisi ottaa tästä semmoinen oppi, että meidän pitäisi niin kuin lähteä liikkeelle siitä tutkimuksesta itsestänsä ja ymmärtää, että se ideologian varjo on vähän kaikkialla. Pystyä jollakin tavalla ylittämään se ja nähdä, että se seuraa meitä joka paikassa vähän, se on niin kuin Husserlin luonnollinen asenne. Ja tästä esimerkkinä, minkä mä näkisin tämmöisenä ideologisena aspektina, joka jonkin verran toistuu, niin vaikkapa tämä ei kovin kauaa sitten Helsingin Sanomissa Vieraskynässä ollut tämmöinen perustutkimuksen puolustus, ilman muuta hyvä, hienoa perustutkimusta puolustetaan, mutta sitten tässä on tämä mua kummastuttava väite, että älypuhelinten GPS-paikantamia ei olisi olemassa ilman Albert Einsteinin suhteellisuusteoriaa. Siis kertoko joku mulle, kuinka ihmeessä. Ja tämä toistuu, tuli vastikään radiossa ja sun kaikkialla siis, että jos meillä on semmoinen asetelma, että meidän pitää justeerata kellot kohdalla, niin me optimoidaan ne. Meillä on pari muuttujaa, minkä perusteella me se tehdään ja me saadaan ne toimimaan niin kuin ne toimii. Ja eikä meidän niin kuin väistämättä täydy käyttää siellä Lorenzin teoriaa, Einsteinin teoriaa tai jotain. Insinöörit hoitaa sen homman ja sitten ne toimii naks, kun niitä on riittävästi kokeiltu, optimoitu ja saatu kohdalleen.
niin millä ihmeellä tähän nyt tarvittaisiin sen asian selittävää teoriaa, jotta se saataisiin toimimaan. Ja mua täytyy myöntää, että ärsyttää tämmöiset hommat, jossa mennään minun mielestäni, toivottavasti korjaatte minut, niin mennään ohi sen tieteellisen evidenssin ja sitten loppujen lopuksi tämä musta koituu ehkä, tai saattaa koitua semmoiselle tutkimukselle ongelmaksi. Sitten kun joku jossain, tiedän jotain videoita, jossa näitä selitellään jossain olohuoneessa, kristillisessä piireissä tuolla Yhdysvalloissa vaikka, niin sitten ihmiset huomaa, no niin, ei tuo pidäkään paikkansa, se on ihan selvä ja niin edelleen. Niin sitten he kääntyvät koko tutkimusta vastaan ja koko tiedettä vastaan ja se on musta ongelma. Niin minusta pitäisi välttää tällaista. Ja ihan vielä lopuksi liitän tämän tähän kirjaani siltä kannalta, että Einstein, mulla on paljon kritiikkiä esittää häntä kohtaan ja hän musta toimi Bergsonia kohtaan aika eettisesti kyseenalaisella tavalla, mutta kukapa tässä nyt voisi kiven heittää tyyppisesti, niin sitten ihan viimeisenä vuosinaan Einstein päätyi vielä pohtimaan sitä, että subjektiivisen ja objektiivisen erolle niin kuin luonnontieteen tai fysiikan tutkimuksen lähtökohtana, niin ei sillä ole loogis-filosofista perustelua. Se on vaan niin kuin käytännön lähtökohta. Ja mun oma sitten tuosta, kun ollaan päästy tämän alustavan selvityksen yli, jossain puolessa välissä kirjaa, niin sen jälkeen lähtee pohtimaan, kääntyy siihen, että entä jos me päästäisiin tämän subjekti-objekti-erottelun taakse. Että sivutettaisiin se lähtökohtaisesti, ja se on sama minun ymmärrykseni mukaan kuin fenomenologinen tarkastelutapa. Kiitos. Olepa hyvä. Ilmeisesti tämäkin pelittää. No niin, tämä oli tosiaan hyvin mielenkiintoinen, kun näitä asioita on kuitenkin sivuttu vuosien varrella. Minäkin muistan joku oppikoululukiossa piti keskustella suhteellisuusteorian paradokseista, mutta nyt niin tähän saatiin kuitenkin erittäin hyvä niin kuin pähkinänkuorin muoto nyt tähän kysymykseen. Ja on tavallaan uusi kysymys sikäli, että tässä tämä ideologisuuden aste oli tämmöisenä muuttujana. Nyt meillä on perinteisesti käyty keskustelua niin, että yleisöstä pyydetään niitä yleisöpuheenvuoroja ja sitten yksi kysymys mielellään kerrallaan ja sitten yksi vastaus kerrallaan, niin ettei tule semmoista ihan loputonta vuoropuhelua kuitenkaan, vaikka sekin ihan hyvä on. Ja sitten tätä mikrofonia täällä kuljetellaan. No niin, päättäkää nyt äänestämällä, käytetäänkö mikrofonia vai ei. Niin näin humanistiselta kannalta ottaisin kuitenkin mielelläni esiin näitä viittauksia ja kysymyksiä. Niin tämä tekniikka on aina vähän toissijaista minulle. Tuomo. No niin, kiitos Juhalle. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen vertailu, mitä tässä oli tehty. Mä oikeastaan haluaisin ihan semmoisena peruskysymyksenä ottaa esille sen, että sekä Einstein että Lorentz lähtevät tällaisesta kinematiikkaan ja metriikkaan perustavasta lähtökohdasta, että toisin sanoen, että jos kellot eri olosuhteissa käy eri tavalla, niin vika ei ole kelloissa, vaan ajassa. Ja nyt tuon ajan jälkeen, milloin he ovat joutuneet näitä päätelmiä ja teoriaa rakentamaan, niin ei ole ollut lähimainkaan sitä tietoa fysiikasta, mitä meillä on tänä päivänä. Tänä päivänä me kvanttimekaniikan avulla tiedämme tarkkaan, mistä määräytyy atomikellon käyntinopeus. Se määräytyy värähtelevien elektronien energiatilasta, lepoenergiasta. Ja jos me rakennamme tämän mallin
energialähtöisesti, emme syytä aikaa tästä erilaisuudesta, vaan toteamme, että liiketilassa me olemme luovuttaneet kokonaisenergiaa siihen liikkeeseen, jolloin meidän sisäinen energia on vähemmän, eli kello käy hitaammin. Ja vastaavasti gravitaatiotilanteessa sama juttu. Ja tämä molemmat teoriat, tulkitaan me sitten Lorentzin tai Einsteinin tavalla suhteellisuusteoria, niin havaintojen matemaattisena kuvauksenahan ne ovat erittäin hyviä, ne toimivat. Mutta kun me olemme valinneet tämän kinemaattisen lähtökohdan ja metriikkaan perustuvan lähtökohdan, niin me olemme silloin hyväksyneet sen, että siinä on loogisia virheitä, koska tämän niin kuin lepotilan määrittelyyn, johon viittasit tässä, niin siihen liittyy ongelma. On vaan syntynyt semmoiset niin sanotut käytännön menetelmät, joilla sovelletaan teoriaa. Esimerkiksi tuossa, kun viittasit tuohon GPS-järjestelmään, niin ei siinä suinkaan tätä nopeutta tarkastella, satelliitin nopeutta tarkkailijan tai vastaanottajan nähden, vaan se nimenomaisesti se nopeus määräytyy ei-pyörivään maapalloon nähden. Ihan niin kuin Hafele-Keatin kokeessa, niin eihän siinähän käytiin Science-lehdessä pitkä debatti siitä, että onko tämä nyt suhteellisuusteorian vastainen, koska toinen koulukunta oli sitä mieltä, että sen täytyy suhteutua siihen referenssikelloon, joka oli siellä lentotukikohdassa. Ja toiset oli sitä mieltä, että myöskin lentotukikohdan kellolla on nopeus maapallon pyörimisen mukana. Ja tämä jälkimmäinenhän on sitten niin kuin käytännön tasolla oikein, joka näkyy sitten se kaikissa avaruusalus- ja satelliittikokeissa. Eli minun mielestäni niin kuin se syvällinen kysymyshän on tässä se, että minkälaisista postulaateista lähtien lähdetään fysiikan teoriaa rakentamaan. Ja tässä tapauksessa se kokonaisvaltainen lähtökohta, joka palauttaa sitten, niin kuin tuossa totesit, niin kuin erottavat ajan ja etäisyyden. Aika on aikaa ja etäisyys on etäisyyttä. Se on kaiken lisäksi erittäin tärkeää myöskin sen vuoksi, että kilogramma, metri ja sekunti, ne ovat fysiikan perussuureita, joihin perustuvat sitten energia, jo kilogramma kertaa metri per sekunti toiseen ja kiihtyvyys taas kilogramma metri per sekunti toiseen. Eli jos me lähdetään tekemään sekunneista muuttujia, niin meillä on tavattoman vaikea sitten seurailla semmoisia tärkeinä pidettäviä fysiikan lakeja, kuten energian säilyminen. Ja käytännössähän tämä onkin johtanut siihen, että yleinen suhteellisuusteoria, jossa tämä ongelma tulee erityisesti vastaan, niin todetaan, että no jos ei se toteuta energian säilymistä, niin ongelma on energian säilymisessä lajissa sitten. Eli tämä keskustelu siitä, että onko Lorentz vai Einstein tulkinta oikein, niin sanoisin, että molempia voidaan käyttää, mutta se ei poista suinkaan niitä ristiriitoja, joita tämä teorian lähtökohta tuottaa. Eli sen, että kellon erilaista käyntinopeutta matemaattisesti kuvataan ajanmuutoksen erilaisuudella. Silloin me joudutaan just siihen samaan ongelmaan, mikä on siinä, että pyöriikö muu avaruus meidän mukana vai kävellessämme pyöritämmekö me maapalloa ja olemme itse paikallamme. Sehän on ihan vastaavanlainen kysymys. Eli tämmöiset kommentit, että lähtökohtaisesti tässä on kysymys siitä, että rakennetaanko teoria näiden niin kuin dynamiikan pohjalta, jolloin me katsomme näitä energiatiloja, sekä liiketilaa että gravitaatiotilaa, jolloin siitä häviää automaattisesti kaikki nämä loogiset ristiriidat. Vai hyväksytäänkö me sitten loogiset ristiriidat ja pärjätään sillä matematiikalla, joka on alun perin tehty? Kiitos.
Tuomo, sinä olet näitä käsitellyt meillä usein ja nyt sitten saatiin uusi haaste. Haluaisitko vastata? Ilman muuta. Eihän tässä sinällänsä niin kuin muuta kuin, että oikeastaan nyökkäilen ja tavallaan koko esityshän loppujen lopuksi pyrkii oikeastaan avaamaan sitä lähtökohtaa ja tavallaan löytämään, jollakin ylittämään sen dogmaattisen asetelman, jos me nähdään lähtökohdat jollakin tavalla lukittuina. Ja minusta Tuomo on ennenkin seurannut hänen esitelmänsä näin edelleen, niin aika vakuuttavasti osoittanut, että tämä tilanne on jollakin tavalla, tai on aika niin kuin monimutkainen ja sotkuinen ja ei niin vakuuttava kuin joskus ulkoapäin ajatellaan, että kaikki olisi kunnossa fysiikassa, koska tuloksia tulee niin hienoja, saadaan uusia kabineita ja kaikkea tällaista, vaan itse asiassa on minusta toivottavaa, että sitä koettaisiin ajatella jotenkin uudella tavalla ja oikeastaan vastaavalla tavalla kuin tuossa kirjassa vieden kyllä eri suuntaan, niin koko tämä kehittely oikeastaan tarkoitus on vaan avata se niin kuin lähtökohdan dogmaattisuus ja auttaa näkemään, että me voitaisiin ehkä koittaa ajatella fysiikan lähtökohtia jostakin muusta lähtökohdasta ja ainakin meillä pitäisi olla niin kuin avata se mahdollisuus, niin kuin nähdään, ja oikeastaan kannustaakin siihen, että me kyettäisiin löytämään niin kuin tie auki tästä osittain dogmatisoituneesta mallista ja sillä tavalla löytää joku muu, vaikka sitten dynaaminen lähtökohta sille, mistä käsin fysiikkaa lähdettäisiin ajattelemaan. Ja sikäli ollaan musta ymmärtääkseni samoilla jäljellä varmaan erilaisilla ratkaisuilla, kun mä en täysin vielä pystynyt sitä dynaamista puolta ymmärtämään, vaikka on näenkin siinä niin kuin mahdollisuuksia. Mä en ihan osaako Tuomo yhtään selittää sitä, että miten se suhtautuu sitten tähän kysymykseen eetteristä tämä. Mielelläni siitä vähän kuulisin. Niin. Joo, tämä eetterikäsitehän on hyvin hankala käsite. Eli tässä mun Dynamic Universe-mallissa, niin siinähän avaruus esiintyy eräänlaisena nollaenergiapintana. Että kyllä sillä on hyvin paljon, voidaan nähdä niin kuin samanlaisia piirteitä kuin eetterissä, mutta se on kuitenkin eri asia, koska valonnopeus määräytyy avaruuden, tässä mallissa, niin avaruuden 4. ulottuvuuden nopeuden mukaisesti. Ja se seuraa taas sitten näitä massakappaleiden liikkeitä ja muita, että kysymys ei ole eetterityyppisestä asiasta, vaan kysymys on kokonaisenergiatasapainon säilymisestä koko aika, että tämä kysymys eetteristä tavallaan niin kuin häviää pois siitä. Joo. Ja siinä mielessä ainakin osaltaan ratkeaa tämän, koska eetteri on ongelma, eihän sitä minkään Kyllä se on niin kaiken kaikkiaan, niin kuin, tämähän on suhteellisuusteoria, se on niin kuin hyvin samantapainen lähtökohta kuin aikoinaan oli tässä ptolemaiolaisessa tähtitieteessä, että me havaitsija on paikallaan ja sitten ruvetaan matemaattisesti kuvaamaan sillä tavalla, millä tavalla taivaan kappaleet liikkuu. Eli siinä lähtökohta oli, että havaitsija oli paikallaan. Itse asiassa suhteellisuusteoriahan ottaa saman lähtökohdan, se on vaan siinä mielessä sosiaalisempi, että se sallii jokaiselle sen mahdollisuuden tai oikeuden valita oma tilansa niin kuin nollapisteeksi. Mutta ei se kokonaisuutena toimi, että silloin me ollaan juuri siinä, että kävellessä pyöritetään maapalloa ja näinhän se ei tunnu oikein hyvältä. Ja tuohon voisin vielä semmoisen kommentin laittaa liittyen siihen, mitä Kanalle sitä esittelee, niin usein nähdään, että se Einsteinin osaltaan onkin, että se on uusi ja radikaali ja näin edelleen ja uudistaa sitä lähtökohtaa, mutta siinä Bergson-Einstein-kuviossa niin aika moni näki niin, että itse asiassa Einstein on se konservatiivinen, joka pitäytyy karteesiosissa lähtökohdissa. Sillä on muutama asia, mitkä se on juuri niin kuin kuvasit, niin napannut lähtökohdaksi eikä niistä luovu. Ja Bergson sen sijaan meni niin kuin vähän syvemmälle, pidemmälle ja taaemmas. Ja sitten kun kvanttifysiikka eteni, niin sen jälkeen sitten on useampiakin ihan niin kuin Nobel-tason todistuksia siitä, että hämmästelty sitä, että Bergson pystyi niin kuin ennakoimaan sitä, että mihin se niin kuin kvanttifysiikan suunnalla menee ja mitä uusia mahdollisuuksia sieltä avautuu. Ja siinähän tietysti on niin, että jos sitä kautta lähdetään liikkeelle, niin on aika paljon mahdollisuuksia edetä, näin mä ymmärtäisin.
kyllä tämmöisen hyvän teorian pitää olla sillä tavalla kattava, että samaan viitekehykseen mahtuu sitten nämä eri osa-alueet. No, juuri näin, siis että silloin kun se pirstaloituu, niin se on... Ja siinä mielessä niin kunnioitan yleensäkin näitä dimensioita, että nämä perussuuret, niitä täytyy kunnioittaa. Paul haluaa kysyä. Joo, kiitos tästä dialogista. Nyt Paul Talvio kysyy. Paulhan on meillä puhunut paljon suhteellisuusteoriasta ja GPS:stä. Katsotaan, mitä hän kysyy. Joo, tästä eetteriasiasta päästään niille yhdellä sanalla gravitaatio. Korvataan eetteri gravitaatiolla, niin kaikki käyttäytyy ihan klassisen fysiikan mukaan. Sinä mainitsit tuossa Hefele-Keatingin kokeenkin, mutta sulle koko sun tarinan sisältö perustuu oikeastaan tietoon, viime vuosisadan tietoon. Siis Hefele-Keatingin koehan on ne lentokoneet kumpaankin suuntaan, sehän paljasti sen, että maakeskeinen pyörimätön koordinaatisto on se referenssikoordinaatisto, jossa kaikki nopeudet ja kellojen nopeudet, jonka suhteessa kellojen nopeus antaa oikeat vastaukset ja jossa valon nopeus on suunnasta riippumaton vakio. Siis siinä gravitaatiopallossa, jota maa vetää mukanaan, on valon nopeus suunnasta riippumaton vakio. Ja koko GPS perustuu tähän, samaten kuin absoluuttiseen samanaikaisuuteen. Siis suhteellisuusteoria määrittelee samanaikaisuuden niin, että se on määrätynlainen mittaus, jonka tuloksena se sanotaan, että nyt se on samanaikaista. Ja niin kuin sä panit Einsteinin lainauksen tuohon, että hänellä on vapaa tahto määrätä, miten samanaikaisuus määritellään. Ei ole. Vaan samanaikaisuus, jos synkronoidaan San Francisco New Yorkin välillä kellot, niin jää 14 nanosekuntia eroa. Jos synkronoidaan pohjoisnavan kautta, niin näyttää täsmälleen samaa. Jos mitataan valonopeus San Franciscosta New Yorkiin, niin se on 14 nanosekuntia pitempi New Yorkiin päin kuin päinvastoin. Tämä on mitattu Pariisin ja New Yorkin välillä, San Francisco ja Tokion välillä. Nämä kaikki on jo viime vuosisadan vaihteen juttuja. Ja koko GPS perustuu siihen yksinkertaiseen maailmaan, että valon nopeus on sitä ympäröivään gravitaatiokenttään vakio. Ja se kellojen tikitystä on riippunut fysiikallisesta rakenteesta, niin kuin Tuomo kertoi, ja niin energiatilasta, gravitaatioenergia ja liikeenergia ja HF, värähtelyenergian summa pysyy vakiona. Ja näihin fysikaalisiin periaatteisiin, jos ei ole mitään Lorentzeja eikä Einsteinia tarvita, koko nykytekniikka, tämä valtava tekniikka, joka esimerkiksi GPS:ään perustuu ja moni muu, vaikka niiden ammusten ohjaaminen siellä Ukrainassa, perustuu näihin tosiasioihin eikä tarvitse yhtään mitään relativistista. Kaikki toimii ihan Galileon mukaan. Aamuauringon säteet kohtaa minut suuremmalla nopeudella kuin ilta-auringon säteet. Maan kehän nopeuden verran. Tämä kaikki on tekniikalle täysin päivän selvää. Mutta vielä siis nämä fyysikot ja näköjään filosofitkin, ne jauhaa niitä viime vuosisadan asioita. Niin, kiitos hieman kriittisestä kommentista ja varmaan vastaat tähän. No, ilman muuta. Joo, pahoillani, jos on ärsyttävällä tavalla viime vuosisadan asioita. Itse kyllä näen, että me ollaan aika historiallisia olentoja. Meidän on hyvä perehtyä niin taustalähtökohtien kautta mennään näin ihan yleisesti ottaen. Ja ihan samaa mieltä tästä samanaikaisuuden ongelmasta, joka niin kuin
sen Einsteinin kirjankin perusteella on ilmeinen, joka pitäisi pystyä, jos tämä on kokeessa, josta kaikki on sitä mieltä, että semmoista koetta ei pystytä järjestämään. Ja Einstein vielä sanoo, että tämä pitäisi konkreettisesti tehdä, että vasta kun tämä on konkreettisesti osoitettu kokeessa, niin sitten se vasta pätee, eikä kukaan ole semmoista koetta pystynyt tekemään, eikä tule koskaan pystymään toteuttamaan. Eli ne ongelmat on siellä. Ja todellakin niin GPS perustuu, niin kuin tuossa aikaisemmin kävi ilmi, niin että siinä oletetaan, se on niin kuin, lähtökohtaisesti katsoo, että maa on referenssipiste ja näin edelleen rakentuu siihen. Muuten mä en ihan oikein varmasti saanut kiinni, että mikä se kritiikin ydin on, paitsi se, että ei saa vanhoja asioita kaivalla. Mä näen, että ne lähtökohdat kuitenkin sieltä tulee. Olen. Kyllä, mutta mikä sen, ainakaan tämän esitelmän kannalta ongelma, että kyllä, niin mulle jää vaan epäselväksi, että missä me ollaan eri mieltä, mutta ehkä se vielä tässä selviää. No niin, tässä on näitä auki jääviä kohtia, mutta niinhän se esitelmässäkin sanottiin, että moni asia on jäänyt auki. Onkohan yksi? Joo, Paul vielä tarkentaa. Joo. Tästä Michael, no, mikä se on, Moritz Michaelin kokeesta, niin siihen se on ihmeellistä, että tänä päivänä siis artikkelissa vedotaan vielä siihen, että se todistaisi jotenkin Lorentz-muunnoksen tarpeellisuuden. Ja sehän on, jos maakeskeisessä pyörimättömässä koordinaatistossa on olonopeus suunnasta riippumaton vakio, niin silloinhan ei ratanopeus millään tavalla ilmene mittauksissa maanpinnalla. Siinä ilmenee maan pyörimisnopeus, mutta se on 100% tästä ratanopeudesta ja 4, josta tämä riippuu siinä yhtälössä, niin se on 10/1000 siitä olisi voinut näkyä, että se riippuu suunnasta. Mutta se mitä haettiin, niin sehän nyt tiedetään tänä päivänä, että se johtuu siitä ECI-koordinaatista, jossa valovakio ei siinä näy ratanopeutta. Mutta se on edelleen niin kuin voimassa tämän päivän artikkeleissa, vaan todistusvoiman mukaan siellä. Se on, mä käsitän, että yhden asian ympärillä siis tosiaan on filosofia, mitä kaikkea siis sotketaan. Loppujen lopuksi nyt kun nämä asiat on paljastunut, niin kysymys on yksinkertaisesta fysiikasta. No niin, toisille asiat ovat selvempiä kuin toisille, mutta ei se mitään. Tässähän on yleensä ollut niin kuin 2 puolta näissä tieteen ja fysiikankin keskusteluissa. On tietysti todellisuus ja empiria ja ajatellaan, että siitä saadaan empirian kautta tietyllä varmuudella tietoa, mutta sitten on tämä käsitteellinen puoli. Tuossahan oli Kantista jo maininta ja monasti on tullut esiin sitten tämä, että aikaa ja avaruutta ja tekoja tai mitä tahansa voidaan pitää kategorioina, että ne on niin kuin ihmisen ajattelun peruslähtökohtia. Sitten jos on absoluuttinen aika tai absoluuttinen avaruus, niin ne on jotenkin miellettävissä, mutta vain harma puhuu kuitenkin absoluuttisista teoista. Ja tekohan on tärkeä kategoria niin kuin muutkin, koska nämä kokeethan on sitten taas tekoja. Mutta nekään ei niin kuin kuulu pelkästään tuonne ulkoiseen maailmaan, vaan ne kuuluu tähän ihmisen toimintaan. Meillähän oli semmoinen filosofi kuin Herman Friedman, joka tätä aina korosti, että
Että mihin tahansa systeemiin, kun otetaan uusi ihminen mukaan, niin se on uusi muuttuja. Ja ihminen on niin kuin oma muuttujansa maailmankaikkeudessa ihmiskuntana ja tämän tapaisia asioita. Ja olisiko, mä kysyisin vaan tässä sitten tästä, että kun tätä asiaa syvällisesti tutkit, niin millä painolla siellä nyt sitten esiintyi tämä ajatus siitä, että aika on käsitteellinen kategoria ja sitten se rinnastus tähän absoluuttisuuteen. Niin jakaantuuko siellä mielipiteet tämän suhteen? Einsteinhan itse ajatteli kuitenkin aika lailla sitä fysiikan todellisuutta niin kuin kokeellisen ongelman kohteena. No mistäköhän sitä aloittaisi, jos lähdetään sitä, että Newtonilla oli absoluuttinen tila ja absoluuttinen aika, ja näiden perusteella pystyttiin luomaan käsitys, mallintamaan materiaalista luontoa uskomattoman hyvin, aivan hämmästyttävin tuloksin, ihan niin kuin muuttanut koko ihmiskunnan tilanteen, tämä löydetty mahdollisuus Galilein ja muiden ohella. No sitten jos me luetaan Principiaa, siis Newtonia, ja pohditaan sitä, että miten nämä rakentuu sitten tämä koko lähtökohta sille tarkastelulle, absoluuttinen aika ja absoluuttinen tila, niin ongelmaksi muodostuu se, että siinä Principian ja ensimmäisessä koliumissa ne otetaan esiin ja ne vaan otetaan. Siis tiedetään, että Sanko-esimerkki jollakin tavalla sitä pystyy sitten myöhemmin havainnollistamaan oikeastaan ainoana seikkona, mutta muuten sille ei löydetä kokeellista lähtökohtaa. Eli meillä on loistavasti kokeellisesti toimiva kokonaisuus, jonka lähtökohta, absoluuttinen tila ja avaruus, me ei pystytä todentamaan kokeellisesti. Ja tähän sitten ehkä ensimmäisenä varmaan joku muukin puuttui, mutta niin ehkä tunnetummin niin puuttui sitten Hegel siinä 1800-luvun alussa, että nämä käsitteet, kyllä, totesi sitten, että nyt on vain ottaa nämä käsitteet. Siis ei pysty niitä perustelemaan, ei pysty rakentamaan niitä käsitteellisesti, analysoimaan tai sitten rakentamaan niitä empiirisesti. Ja kutsui sitten niin kuin Newtonia käsitteiden barbaariksi. Ja tätähän ei ole vieläkään annettu anteeksi. Ja sitten haukutaan Hegeliä siitä, että hän ei tuntenut Newtonia tai osannut sitä. Mutta jos luetaan hänen niin kuin, luentojaan, niin kuin luonnonluentojaan, niin hän on todella perusteellisesti lukenut Newtonin sen läpi ja löytää juuri sitten tämän lähtökohdan, tämän ongelmaisen lähtökohdan, johon sitten Einstein myöhemmin puuttui, että tällä lähtökohdalla sille ei löydy perustaa ja sitten se periytyy edelleen eetteriin eikä sille edelleenkään löydy perustaa, jolla meidän täytyy jollakin tavalla ehkä meidän täytyy tyytyä siihen, että onko tarjolla mitään sitten sen niin kuin perusteellisempaa tai sen vakaampaa lähtökohtaa kuin tämä, mutta me tiedetään, että sitä empiirisen tieteen taustalähtökohtaa ei ole empiirisesti pystytty selvittämään ja siksi se jää vajaaksi ja ehkä hyväkin, niin en tiedä, mutta tässä ongelmassa me edelleen olemme, eikä Einstein sitä pystynyt selvittämään, vaikka niin kuin jossakin vaiheessa niin kuvittelikin ja palasi sitten eetteriin. Eli tämä siltä sen absoluuttisen kannalta. No, sitten me mennään, jos me ajatellaan näitä kategorioita tai lähdetään menemään Kantin kategoriaoppia ja kaikkeen sellaiseen ja lähdetään siitä, että Kantin keskeinen ongelma oli löytää peruste Newtonille. Eli kun meillä on Newtonin asetelma ja sen lähtökohta ei ole selvitetty, niin mistä se sitten löytyisi? Ja silloin lähdetään liikkeelle siitä, että meillä voisi olla semmoista synteettistä a priori tietoa, jotakin lisäävää lähtökohtaista, mutta kuitenkin a priorista tietoa, joka ei tule kokemuksen kautta. Ja tähän puhdas fysiikka liittyy. Me saataisiin sitä puhtaasta fysiikasta, niistä lähtökohdista, mihin tämä Newtonin malli rakentuu transcendentaalitutkimuksella selkoa. Eli se on niin kuin se mahdollisuus, millä me voitaisiin löytää Newtonille perusta, tai Kant uskoi löytäneensä perusta, ja moni on myös sitä mieltä. No sitten me voidaan myös sen sijaan vaihtaa sitten sinne Hegelin puolelle, ja silloin me voidaan myös ajatella niin, että kun Hegel lähtee liikkeelle siitä, että se mikä liikuttaa ajattelua, se minkä kautta me saadaan kokonaiskuva luotua, on itse asiassa sen kautta, että me liitetään ristiriitoja toisiinsa, kehitellään niiden kautta dialektisesti asiaa eteenpäin. Niin silloin me voidaan jopa ajatella niin, että tämä lähtökohtainen ristiriita voi olla sen kautta, mistä
näkemys tämän suhteellisen teorian kautta rakentuu eteenpäin. Ja silloin tämä asetelma, mistä mä nyt tässä vihjasin, että me voitaisiin mennä lopulta sen taakse, että meillä on subjekti-objekti-asetelma, niin se reittihän sitten löytyy tietenkin Hegeliltä sen kautta, että meillä tämä asetelma itsessään oleva ja itselleen oleva, eli tavallaan niin kuin objektiivinen ja subjektiivinen, mutta niin kuin liikkuvammin, perusteellisemmin hahmotettuna, me voidaan päästä niiden taakse siihen, mikä on an und sein. An und für sich sein, anteeksi. Mutta siinä mennään jo aika niin kuin syvälle filosofisiin lähtökohtiin, jotka täältä taustasta löytyisi. Ja se kiista kokonaisuuden kannalta osittain tässä on sellainen, että onko niin, että Einsteinin kautta fysiikka on edennyt semmoiseen positioon, että se voi heittää filosofian pois. Se ei tarvitse niitä lähtökohtien perusteen tarkasteluja. Ja tämä oli Lorentzin ja Einsteinin yksi kiista, ja Lorentz näki, että meidän täytyy edelleen tarkastella filosofisesti niitä asioita, mihin tämä rakentuu, ja mennä sen kautta sen taakse. Mutta moni on sitten nähnyt, että Einstein etenemään sinne filosofian alueelle, niin pystyi sitten kulkemaan myös filosofian maastossa niin kuin vakuuttavasti, ja siksi niin kuin tämä kiista loppujen lopuksi koskee myös sitä, että onko niin kuin meidän syytä vielä jatkaa keskustelua filosofian ja fysiikan välillä. Ja silloin koko näissä tilaisuuksissa ja koko siinä kentässä, miten me ymmärretään tiede, niin se mikä keskeisesti musta rakentaisi meille parempaa tiedettä, jos me opittaisiin paremmin keskustelemaan sen tieteen niin kuin lukuisten eri kenttien välillä. Ja sehän tarkoittaa se, että keskeinen seikka, mitä meidän pitäisi osata, niin oppia keskustelemaan paremmin, joka ennen kaikkea tarkoittaa sitä, että me opitaan kyseenalaistamaan omia ennakkoluulojamme, minä tietysti mukaan lukien, ja sen kautta oppimaan lisää todellisuudesta ja meistä ihmisistä. Tämä on, niin kuin tavallaan se tausta-agenda tässä kokonaisuudessa, avata sitä kenttää niin, että meillä olisi vähemmän dogmaattista keskustelua, jossa me opittaisiin toisilta ihmisiltä ja lähtökohtaisesti uskottaisiin, että heidän tapansa on vilpitön yritys löytää todellisuutta, ja sen kautta me voidaan aina niistä muilta oppia. Tämän tyyppinen kokonaislähestymistapa, johon mä jostakin syystä tässä päädyin. Joo, kiitos tästä lisäpolusta. Se on meidän seuran kannalta tärkeä keskustelun aihe, koska me nyt kuitenkin ollaan haluttu pitää myöskin auki yhteyksiä filosofian suuntaan ja monipuolisuuteen, niin että on mahdollista esittää vaihtoehtoisiakin näkemyksiä, kun on vain kritiikki kohdallaan. Se oli hauska kuulla, että on näitä pyhäinhävästyksiä suuria tiedemiehiä kohtaan ollut aikaisemminkin, jos se nyt hauska asia voi yleensä olla, niin se, että Hegel hyökkäsi noin jyrkästi Newtonia vastaan, niin sitä niin harvemmin tullaan välttämättä nyt sitten korostamaan, mutta vastakohtana tälle julkealle hyökkäykselle niin haluaisin tuoda julkisen arkkitehtuurisen asian, että Newtoniahan ihailtiin ylipäänsä valtavasti eri piireissä, jossakin vastustettiinkin. Mutta ranskalaiset, vaikka olivat ranskalaiset vallankumousarkkitehdit suunnittelivat semmoisen valtavan Newtonin xenotaafin, eli muistomerkin, joka oli kupolikirkon näköinen ja sitten vähän semmoisen Augustuksen haudankin näköinen Roomasta, ja sitten siinä oli niin paljon reikiä, että se muistutti vähän se kupoli sisällä olijasta, niin oli sitä katsoen tähtitaivasta, minkä Kantkin mainitsee, tähtitaivas ylläni ja oma tunto sisälläni. Niin nyt sitten se oli komea rakennus, mutta hieman alkeellinen verrattuna nykyajan planetaarioihin, joissa voidaan esittää mitä tahansa simulaatioita tähtitaivalta. Niin nythän voitaisiin ajatella leikillisesti, että kaikki nykyajan planetaariot ja tämmöinen ICT-kuvaus sitten tähtitaivaasta ovat tämmöisiä eräänlaisia Newtonin
muistomerkkejä tai sitten häntä seuraavien tähtitieteilijöiden, kuten Einsteinin muistomerkkejä ja edelleen hänen kriitikoitensa muistomerkkejä. Mutta nyt tietokonepuolihan on sitten tämän simulaation vienyt niin ihan melko siis vääreihin, mitä nyt Hawkingin kirjassakin on aika moisia kuvia maailmankaikkeudesta. Mutta tämmöisiä sivupolkuja joskus syntyy nyt sitten mukavissa esitelmätilaisuuksissa. Onko joku, joka haluaisi erilaisia sivupolkuja tuolta avattavaksi? Maailmankaikkeuteen voidaan aina tehdä reikä ajatuksissa. Ehkä mä voin pikkusen siitä, kun kerran vielä nostit sen esiin, niin vaikka tämä nyt ihan tässä esitelmän ytimessä olekaan, niin jatkaa siitä, kun kerran näit, että Hegel kovasti Newtonia haukkuu, niin se jos Hegeliä lukee, niin kuin harvat tekee, niin se hämmästyttävä kohta, kun me päädytään Newtonin siinä kokonaisjärjestelmässä, muistaakseni hengen fenomenologiassa on se, että kun siinä yhdistyy erilaisia niin kuin ajattelin mahdollisuuksia, hengen tiloja ja näin edelleen, niin se mihin kohtaan Newton sillä liittyy, niin on teologian ja luonnontieteen yhdistyminen. Ja tämä oli niin mulle silloin, kun sitä nuorempana luin, niin vähän hämmästyttävä, että miten tämä nyt näin menee, että nyt meni kyllä kiville tämä homma. Mutta sitten kun perehtyin ja enemmän selvitin, mitä Newton teki, niin hän oli vahvemmin teologi niin kuin me tiedämme. Eli se kokonaistuota 10 miljoonaa sanaa, kun häneltä jäi jäljelle, niin olisiko siinä nyt 5 miljoonaa teologiaa ja 3 miljoonaa fysiikkaa ja miljoonaa alkemiaa ja miljoonaa sitten raha-asioiden. Siis kun hän oli vastasi tästä jostakin valtakunnan raha-asia puolesta, niin tämän tyyppisesti. Ja silloin se Hegeliltä menee niin, että se on väistämättä teologinen se lähtökohta. Ja tavallaan voidaan ajatella, että se teologinen lähtökohta juuri siinä on, että ne on annettuna. Tulee jostakin ylempää tämä absoluuttinen tila ja absoluuttinen aika. Että näin se voidaan hahmottaa, mutta tätähän ei kovin usein silloin, kun Newtonia tarkastellaan. Otetaan, niin kuin, että se hänen teologiansa oli semmoista, ettei hän sitä oikeastaan voinut julkaista, että se oli vastoin sitä virallista teologiaa silloin. Ja siksi se ehkä sitten, kun ei ole niin paljon julkaistu, niin paljon tullut esiin. Mutta se on niin kuin, minulle oli semmoinen oivallus lukiessani Hegeliä, että sen kautta paljastui, että näinkö se Newtonille oikeasti tämän kanssa, kun hän sitten todellakin painiskeli, että ne oli vähän sivuasia sitten tämä fysiikan selventäminen, joka on tietysti hämmästyttävä suoritus ja on nähty kuinka loistavasti se toimii, mutta lähtökohdissa on aukkoa. Mielenkiintoinen ulottuvuus tämäkin, siis vaikka tämä nyt vähän tabun rajalla riikkuu. Minäkin olen semmoisesta Newtonin, en arkusta vaan kirstusta kuullut, että siellä oli kaikenlaista materiaalia. Mutta kyllähän nykypäivänkin tiedemiehet usein ajaa kaksilla raiteilla, eli toisin sanoen tekevät tiedettä, mutta sitten ovat eritoisen kiinnostuneita parapsykologiasta tai skeptiksen tapaisesta ajattelusta, että koko ajan otetaan mukaan tämmöisiä vähän niin kuin ristiriitaisia lisäaiheita ja sitten kantaa niihin. Sehän on mielenkiinnon takia jo hyvin tärkeää, että ei ole ihan tosikkoja siinä. Mutta onkohan täällä nyt sitten yhtään skeptikkoa täällä yleisössä? Että Paul nyt oli vähän kriittinen jo tuossa, mutta että saataisiin keskusteluun vähän väriä peliin, niin kuin sanotaan. No. Jos mä otan sitten vielä yhden aspektin, mikä mulla täällä vielä seuraavalla dialla oli, joka mua myös on niin kuin kummastuttanut tai hämmästyttänyt näin niin kuin, suhteellisuusteorian kannattajien kannalta ja Maalammen sitaatti siitä, että kuvailen itseäni sanomalla olevani 182 senttimetrin mittainen ja runsaat 50 vuotta vanha ja tällä kuvauksella ei ole absoluuttista merkitystä. Jos jotkut avaruuden muukalaista ovat seuranneet elämän aluksesta, jonka nopeus on 80% valon nopeudesta ja toivat minulla olevan runsaan metrin mittaan yli 80-vuotias ukon käppäinen. Ja jos se kulkisivat valon nopeudella, minä en olisi minkään mittainen, mutta toisaalta äärettömän vanha. Nämä kaikki ovat yhtä lailla oikeita kuvauksia minusta. Ja tämä niin kuin, musta hämmästyttävä seikka siltä kannalta, että niin kuin suhteellisuusteorian vahva puolustaja esittää
tällaisen näkemyksen, jota mä oon kovasti kummastellut, että voiko se nyt olla mahdollista niin, että me hyväksytään tällainen lähtökohta fysiikan tarkastelulle, joka poikkeaa niin paljon siitä elämästä, siis siitä, missä me, kaikista niistä ennakkoehdoista, missä me ollaan. Eihän nyt voi olla minkä ikäisiä ja kokoisia ja niin edelleen hyvänsä, ja sitten joku pystyy sitten kannustaessaan tuota teoriaa. Ja tästä tulee vähän sen tyyppinen jännite, mitä Eerokin jossakin on käsitellyt siitä, että loppujen lopuksi niin ei se ero sen todellisuuden, missä me elämme, tämän näin, niin kuin näin edelleen, ja sen, mitä sitten luonnontiede kuvaa, niin jos se todellisuus, jos se ero tulee niin, että se on aivan toista, sillä ei ole mitään tekemistä tämän kanssa, niin se on minusta aika niin kuin, olisiko se nyt järjetön lähtökohta, ehkä mieletön lähtökohta siinä mielessä, että siinä tapauksessa onko sille mitään merkitystä, että tämä kuvaus, mikä sitten saadaan vaikka monimutkaisten matemaattisten mallien kautta, niin se kuvaa lopulta sellaisen todellisuuden, jota sanotaan todellisuudeksi, mutta jossa emme elä, emme missään nimessä elä, emmekä tule koskaan elämäänkään. Niin mikä on sen tutkimuksen silloin mieli kuvata sellainen, jota kutsutaan todellisuudeksi, joka on meille lähtökohtaisesti aivan toispuoleen. Niin se mua kummastuttaa. Nyt onko sinä mieltä? No, kiitos. Tuomolla lisäkysymys. Joo, kiitos. Tässä tosiaan, kun nykyinen tekniikka mahdollistaa hämmästyttävän tarkkoja mittauksia, niin mielestäni tämä on heijastunut myöskin teoriaan arviointiin siinä mielessä, että tämä niin kuin teorian tarkkuus tulee niin kuin keskeiseksi kriteeriksi teorian hyvyydelle. Ja sen sijaan nämä metafyysiset perusteet, jotka antavat ymmärrettävyyden, niin ne jäävät sitten toissijaiseksi. Että tässä on käynyt semmoinen kun vaakakuppi antiikkiin nähden. Antiikin tiede oli hyvin filosofis-metafyysis painotteista, mutta se taas kuihtui empirismin puutteeseen, että ei ollut sitä tukevaa empirismiä, sitä ei saatu konkretisoitua, että nyt ollaan määrätyllä tavalla toisessa äärimmäisyydessä, että kun saamme niitä tarkkoja numeroita, niin ei ole väliä, vaikkei sitä ymmärretä, koska matemaattisesti sen voi silloin ymmärtää, kun on sovittu säännöistä, joilla sitä lasketaan. Ja tämän katsoisin ihan, että tämä on ihan tämän ajan haaste on se, että me saamme taas metafysiikan ja logiikan tällä tavalla tasapainoon ja empirismin tasapainoon sillä tavalla, että teoria on sekä tarkka että ymmärrettävä. Ihan Aristoteleen periaatteiden mukaisesti tieteen tarkoitus on tehdä todellisuus ja luonto ymmärrettäväksi. Ja silloin sen täytyy palautua sellaiseen todellisuuteen, jota ihminen ymmärtää. Ja peruskysymyksiähän ovat silloin mitä, missä, milloin. Eli meidän täytyy olla joku substanssi, aika ja paikka, joista sitten voidaan rakentaa siihen todellisuuteen liittyvät asiat. Niin, mun täytyy myöntää, että mua tosiaan kiinnostaa se todellisuus, missä mä elän ja pyrin sitä selvittämään, kunnes kuolen. Ja se on aika selvää, että tuon kuolemaan näin tulee käymään, niin tulee käymään meille kaikille. Ja silloin tuo multa musta hyvä huomio siitä, että jollakin tavalla välistä tuntuu, niin, ja tämä on ihan vitsikin sillä tavalla, että mennään yhä eksaktimpaa ja yhä niin kuin pienemmästä asiasta saadaan yhä tarkempaa tietoa, mutta sen merkitystä, sen niin kuin sijoittumista siihen kokonaisuuteen, niin se niin kuin tässä tavallaan automaattisesti mennään sellaiseen suuntaan, ja silloin pitäisi niin kuin tavallaan pystyä laajentamaan sitä näkemystä, hahmottamaan sitä suhteessa muihin mahdollisiin tarkasteluihin, ja jollakin tavalla myös sitten se, mitä se ymmärrettävyys sitten tarkoittaakaan, mutta näin on ihan samaa mieltä, että semmoisia mekanismeja, jotka liittyy myös sitten Heideggerille, että sanotaan näin, että Heidegger oli aikoinaan hyvin kiinnostunut, fenomenologia Heidegger, filosofi Heidegger, Martin Heidegger, niin kiinnostunut fysiikan uusista mahdollisuuksista silloin 20-luvulla tai 10-luvulla tässä vaiheessa, kun se avautui ja näki, että siinä olisi niin kuin mahdollisuudet ajattelulle. Mutta näki sitten lopulta, että se ongelma, miksi ne ei lopulta avautuneet, että sen tieteen tietty mekanismi vie sitä tällaisella polulla, että sitä ei pysty niin kuin seuratessaan niitä omaa niin kuin tavallaan kulkutapaansa, niin pysty sitä toimimaan. Tietysti en haluaisi olla näin pessimistinen, mutta näin sitten Heidegger sen näki ja siksi oikeastaan luopui siitä
seuraamasta luonnontieteessä, mutta kyllähän ilman muuta, kuten on tässä todettu, niin kvanttifysiikkahan avaa vaikka mitä mahdollisuuksia. Tuomo. Tuli mieleen tässä semmoinen huippuesimerkki oikeastaan näiden tarkkuuksien merkityksestä ja niiden sijoittamisesta sitten teoriaan. Tässä Heikki Sipilän kanssa keskustelimme aurinkokunnan asioista tässä joku aika sitten, ja Heikin kanssa ollaan niitä pitkään laskeskeltu ja pohdiskeltu. Ja sitten eräässä tilaisuudessa niin eräs fyysikko sitten muistutti, että nykyisinhän on mitattu tämmöisellä edestakaisella radiosignaalilla Merkuriuksen ja Merkuriuksen kiertävää satelliittia ja Marsissa olevia noita kiinteitä asemia, ja voitu todeta, että aurinkokunta ei laajene, että nämä etäisyydet ovat säilyneet vakioina. Ja tässä puhutaan nyt semmoisesta tarkkuudesta, että mikäli aurinkokunta laajenisi, niin maapallo etääntyisi auringosta noin 10 metriä vuodessa. Ja nyt me sitten mittaamme tällä tavalla, että toteutuuko tämä vaiko ei. No, me löysimme sitten artikkelin, jossa tätä matematiikkaa oli hieman avattu, ja siellä oli semmoinen yksinkertainen toteamus, että nämä suorat kellomittaukset, siis nämä atomikellon värähdysmäärät, jotka kuvaavat aikaa, niin niiden mukaan niin tässä olisi käynyt sillä tavalla, että myöskin tämä AU-yksikkö, eli auringon ja maan välinen etäisyys, niin olisi kasvanut, mutta kun tähän sovelletaan mallin mukaisesti tällainen Einstein-efekti, jolla todetaan, että tämä aikaisemmin tehty mittaus on tapahtunut erilaisissa aikakehyksissä. Niin kun tämä korjaus suoritetaan, niin silloin me voidaan todeta, että tämä lähiavaruus ei laajene. Eli jos ei mittaus soveltunut, ei vastannut mallia, mittauksen pitäisi vastata todellisuutta, mutta kun se ei vastannut mallia, niin siihen tehtiin korjauskerroin, jolla se saatiin mallin mukaiseksi, ja meidän olettamuksemme siitä, niin kuin mitä teorian pitäisi niin kuin toisaalta todeta, että lähiavaruus ei laajene, niin tämmöisellä korjauksella se saatiin hoidettua. Eli se on niin kuin tämmöisen tieteen filosofian kannalta niin tavattoman arveluttava menettelytapa, ja näitä löytyy ihan vastaavia muutakin, että jos ei havainto täsmää, niin se laitetaan täsmäämään. Niin. Kiitos tästä täsmäämisestä. Haluaisin pienen kevennyksen tähän vielä väliin. Tuolla seinällä on nyt erinomainen esimerkki tästä suhteellisuudesta ja elämänlähteen esimerkki. Minulla on elävästä elämästä yksi pieni kasku, kun Arvo Ylppö, lastenlääkäri, ja Otto Iivari Mörman, arkkitehti, pitivät yhteiset syntymäpäiväjuhlat, niin pääpuhujan puheen alkoi näin, että nämä ovat hyvin erikoiset juhlat. Päivän sankareiden yhteispaino on 100, yhteisikä 200 ja yhteispituus 300. Niin kuin Kaila sanoi aikanaan, niin ihminen etsii kuitenkin invariansseja kaiken aikaa tieteessä. Minä nyt sitten, tilaisuus lähestyy loppua, niin jakaisin tämän sikäli kahteen osaan, että pari sanaa ehkä tuosta kirjasta voisi olla paikallaan, mutta jotta unohda tätä seremoniaa, niin meillä on tapana kiittää puhujaa. Tässä olisi tämä Kulvero Rainion kirja Olevainen johdatus maailman kuvaan, mikä osoittaa nyt toimintamme aktiivisuutta koronasta huolimatta. Ole hyvä. Kiitoksia, kiitoksia. Ja sitten täällä on tämä filosofia ja tämä elämä. Ismalleen. Ajattelun asioita, niin haluaisin tästä jotain vielä kysyä, on ihan se esillä, mutta
Tästä aina tulee mieleen nuo käsitteet, niin kuin tämä elämän filosofiahan on semmoinen yksi käsite ja vähän joustavakin asia. Ja sitten on tietysti fenomenologia ja eksistentialismi, niin minkälaisiin filosofisiin viitekehyksiin tämä kirja mahdollisesti risteytyy? Kiitoksia kysymästä. Eli niin kuin tuossa esitelmän lopussakin totesin, niin jotenkin hämmästytti se, että Einsteinista myöhäisellä vuosillaan totesi, että tämä subjekti-objekti-asetelma on itse asiassa vain käytännön luoma, ettei sillä löydy aitoa perustaa, miksi siitä lähdettäisiin liikkeelle. Ja itse asiassa tuossa sitten tämä vähän vastaavanlainen kulku käydään läpi vähän perusteellisemmin luvuissa 4-6, ja siinä oikeastaan koitetaan löytää näiden takaa lähtökohta, joka loppujen lopuksi on vastaavanlainen lähtökohta, jonne Einstein tuntui tuossa vihjaavan, eli siihen, että sen sijaan, että me lähdetään liikkeelle siitä, että me erotetaan sisäinen maailma ja sitten objektiivinen todellisuus, subjekti-objekti-asetelma ja sen mukaan rakennetaan, se on tehokas ja toimiva malli, mutta itse asiassa johonkin sen taakse meidän täytyisi päästä. Ja silloin se, miten tuossa pyritään pääsemään sen taakse, niin seurataan tämän Edmund Husserlin fenomenologista menetelmää, joka tarkoittaa, että me toteutetaan reduktio, joka purkaa tämän subjekti-objekti-asetelman, päätyy sen taakse ja korvaa tämän kaksinaisuuden, mikä meillä on tässä subjekti-objekti-asetelmassa ilmiön ja sen ilmenemisen vastaavuudella, joka tarkoittaa totuutta. Ja siksi lähdetään tarkastelemaan todellisuutta totuuden kautta, ei tiedon kautta. Ja se on ratkaisevasti eri asia, jolloin me sen sijaan, että tiedettäisiin, niin ajateltaisiin sen kautta niin kuin tavallaan jossakin määrin mennään, jos nyt vaikka vertaisi puuhun, niin voisi sanoa, että jos puu on sitten se maan päällä oleva osa, niin mennään sinne syvemmälle siihen, mikä se väistämättä tarvitsee, sen jonkun juuret, ja lähdetään kaivautumaan tähän niin kuin radikaaliuden, tähän juuriosuuteen, joka on sen takana, tämän toimivan mallin takana. Ja tämä itse asiassa vastaa sitä, pyrkii löytämään sen todellisuuden, missä me aidosti yhdessä elämme ja jonka me jaamme. Ja tämä on se lähtökohta. Ja tässä vertauksessaan se tavallaan menisi vielä yhtä astetta pidemmälle, jos mennään sen Heideggerin vertauksen mukaan, että loppujen lopuksi ne juuretkaan ei riitä, vaan ne juurien täytyy olla maassa, maan perässä, jotta se pysyisi pystyssä. Ja tämän kautta niin ei niinkään asettuen sillä tavalla varsinaisesti vastakkain, että on ihan hölynpölyä, mikä täällä maanpinnalla on, vaan jollakin tavalla pystyä ennakkoluulottomasti kaivautumaan taustaan ja lähtökohtiin. Ja tämä on aina ollut sitten sen filosofian lähtökohta, niin kuin tarkastelun tapa. Ja sitä semmoista kaivamista pyrkii tuo teos tekemään. Koko ajan pitää mielessä, että semmoinen sivuuttamaton lähtökohta ainakin minulle ja minulle kiinnostuksena, kun on tässä tätä elämää elämässä, on se, että selvittää sitä yhteistä todellisuutta, jossa me kaikki elämme. Ja silloin se on myös tarkoittaa sitä, että se keskeinen tapa sitä selvittää on tehdä sitä yhdessä muiden kanssa, kuunnellen muita ja heidän näkemyksiään sen kautta oppien. Ja se on tavallaan myös keskeinen sisältö elämässä, tällainen oppiminen. Joo, kiitos. Oli hyvin mielenkiintoista kuulla myöskin tuosta sinun kirjastasi. Varmaan joskus toista kuulemme siitä lisääkin. Tuossa kun Tuomo mainitsi, että mitä, missä, milloin, niin ne on minusta tuon loogisen kielenkäytön semmoisia avaintermejä, että kun logiikkaa harrastetaan. Ja se on itsessään niin kuin pyrkii olemaan objektiivista, mutta sitten Heidegger on teoksessaan Taiteen alkuperässä tuonut vahvasti esiin sen, että inhimillisen kielen perushomma on perusta tähän objekti-subjekti ja sitten verbirakenteeseen. Ja se on niin kuin jollain lailla poikkeaa logiikan ja tieteen peruskuvio, että se on niin kuin lähempänä ihmisen toimintaa ja ihmisen kokemista sitten tämä on kreikan kielen perusta, tämä erottelu. Sieltähän me on kaikki ajatuksetkin saatu yleensä. Haluatko, että menen tuohon tarkemmin vai alkaako meillä aika loppua? Haluatko, että menen tuohon tarkemmin vai alkaako meillä aika loppua? Mutta jos ihan lyhyesti sanon, niin Heideggerin kannaltahan se menee niin, että on hämmästyttävää,
että Aristoteles pystyy löytämään kielelle olemuksen, että kieli on ollut olemassa ja kaikkea sellaista. Ja sitten tuli tämmöinen ihmeellinen, hyvin niin kuin syvällinen ajattelija kuin Aristoteles, joka näki, että kielen perusasa on niin kuin väitelause ja sen rakenne. Ja tämän kautta ja sen kautta syntyy kieliopit ja kaikki sellaiset. Ja se on niin kuin hämmästyttävä Neron löydöstyyppisesti pystyä löytämään kielelle semmoinen mahdollisuus tehdä sille rakentaa kielioppia ja kaikkea semmoista. Se on tietysti myös tehty Intiassa ja muuallakin, ettei tämä nyt ole pelkästään eurooppalainen ja pelkästään se, mihin Aristoteles olisi pystynyt. Mutta loppujen lopuksi, mitä myöhempään Heideggeriin mennään, sen enemmän hän pyrkii itse asiassa pääsemään tämän asetelman taakse. Vielä kauemmas se näkee, että ne ongelmat, mitä hän näkee nykyään ajattelussa, niin rakentuu tälle lähtökohdalle ja pitäisi päästä sen alkuunhan hän oli ihan pelkästään Aristotelesta, että oikeastaan kaikki varhainen Heideggerin ajattelu niin voidaan vaan nähdä niin kuin eräänlaisena tulkintana siitä, mitä Aristoteles kirjoitti. Ja oli joku vielä muukin huomio siinä, mutta jos sitä niin kuin Kreikasta vielä sen toteaa, niin voi sanoa niin, että sillä todettiin monet semmoiset lähtökohdat, jotka meillä on esimerkiksi se, että minkä kautta, että aika on fysiikan asia ja sitten mitä fysiikka on liikkeen tutkimista ja kaikki tämmöiset asiat meni kohdalleensa paikoilleensa. Siinä mielessä virkkeen alut lausuttiin siellä ja usein meitä selkiyttää, meitä auttaa hahmottamaan tätä meidän kokonaistodellisuutta, jos me selvitetään sieltä alusta alkaen. Mutta tämä on sitten jo pitkä tarina. Ja tuohon tuo kirjakin jonkin verran keskeisiltä osilta jossakin kohdin liittyy. Joo, kiitos. Me ollaan nyt aika ideaalisesti edetty tässä, kun meitä pyydetään varttia vailla sitten sulkemaan tilaisuudet, että ehditään vielä talosta ennen talon sulkemista, niin eiköhän tässä joku tuolla jo käsiä liikutteli, niin on niiden pääaplodien paikka sitten vielä kertaalleen. Kiitos. Kiitos.